Sairaalan ovaan on otettu kansallispuistot teemaksi ja se on oikeastaan niin, että kaikissa isoissa julkisissa rakennushankkeissa niin ne tarvitsee jonkun tarinallisen kehyksen arkkitehtuurin ja sisustuksen teemaksi. Ja sairaalan ovaan on otettu luonto- ja kansallispuistot, keskisuomalaisten ihmisten luontosuhde, hyvin monimuotoinen luontosuhde, jota kansallispuistot hyvin edustaa. Kansallispuistot on tähän otettu mukaan siksi, että ne on tällaisia kruununjalokiviä, esimerkkejä, edustavia esimerkkejä Keski-Suomen luonnosta. Ja ne on kansalaisten omistamia ja sijaitsee monipuolisesti tämän sairaanhoitopiirin eri alueilla ja sitä kautta edustaa hyvin keskisuomalaista luontoa. Ja me toivotaan, että ihmiset löytää niistä kiinnekohtia omaan elämäänsä ja sitten ehkä sitä kautta innostuvat lähtemään myöskin sinne luontoon. Luonto- ja kansallispuistot on otettu sairaalan ovan teemaksi siitä syystä, että nykyään on hyvin tunnettua, että luonnolla on terveysvaikutuksia. Ja nyt ihan viimeisimmän tutkimusten mukaan on havaittu, että pelkkä luonnon katseleminen, luontokuvien näkeminen, niin se vaikuttaa ihmisten terveyteen, nopeuttaa paranemista, alentaa sykettä, alentaa stressitasoa ja kaikin tavoin edistää sitä ihmisten paranemista. Et välttämättä ei tarvitse päästä itse sinne luontoon, vaan ihan luontokuvien katselukin toimii siinä. Kansallispuistot ja luonto näkyy sairaalan ovassa siten, että kun ihminen tulee ovesta sisään, niin ensimmäisenä hänellä on vastassa virtaava vesi, niin kuin meillä täällä Tourujoella nyt ympärillä. Se on veden virtausta ekosysteemeissä, elämän perusedellytys, ja se on myöskin asiakkaiden virtaa uuden sairaalan aulassa. Sitten kun lähdetään vuodeosastoihin, niin ne sijaitsee 6 tornissa, ja jokaista tornia edustaa 1 kansallispuisto. Siellä on Leivonmäki-torni, Isojärvi-torni, Pyhähäkki, Etelä-Konnevesi ja Salmajärvi. Ja sitten 6. tämä Tourujoen laakso, jossa me nyt ollaan tässä vehreässä ympäristössä, edustaa kaupunkiluontoa, ihmisten lähiluontoa ja lähivirkistystä. No sitten kun mennään sinne vuodeosastoille ja me tullaan alimpaan vuodeosastokerrokseen, niin siellä me tarkastellaan luontoa tällaisessa makroperspektiivissä, eli luonnon yksityiskohtia on pyritty suurentamaan ja näyttämään ihmisille jotain kukan osia tai tämän tyyppisiä. Ja sitten kun mennään seuraavaan kerrokseen, keskimmäiseen vuodeosastokerrokseen, niin siinä tullaan sitten ihmissilmän mittakaavaan, on eläimet ja kasvit. Ja sitten ylimmässä kerroksessa on meillä maisema, topografia, lintuperspektiivi. Nähdään sitä luontoa ylhäältä päin. Kansallispuisto Sairaala Nova on siinä mielessä erityinen hanke, että siellä tämä luontoteema on läpileikkaava. Ihmiset kohtaa sitä ihan sairaalaan tulosta lähtien koko sen sairaalassa olonsa ajan. Aulassa on vastassa virtaava vesi ja siihen liittyviä taideteoksia. Vuoreosastoilla on seinäprinttejä, ovia on kuvioitu luontoteemaan liittyen. Se näkyy sairaalan tekstiileissä, infotauluissa, opasteissa ja näytöissä. Ja siinä mielessä toivotaan, että tämä läpileikkaavana teemana tavoittaa hyvin ihmiset ja ihmiset innostuu sitä kautta sitten lähtemään luontoon ja saa luonnosta myöskin lohdutusta omaan sairauteensa ja luonto edesauttaa paranemista ja toipumista sairaudesta.